tammikuun viimeinen kiertuepaikkakunta ja yleensä urheilijoille mukava siitä syystä, että siellä paistaa aina aurinko ja tuo kulkee nimeltään Sunholt. Ja on kuitenkin aika vaativa sillä tavalla, että on tosiaan taas viimeinen kisapaikkakunta tästä 3 viikon jaksosta mennään korkealle. Taas fyysiset ominaisuudet ehkä repee isommaksi. Siitäkin huolimatta, että latuprofiili on kohtuu helppo, niin se korkeus tekee siitä aika haastavan. Tänä vuonna taas erityispiirre voi olla se, että koska siellä on vain henkilökohtaisia matkoja, niin voidaan nähdä jonkun verran myös poisjääntejä. Jengi rupeaa valmistautumaan jo olympialaisiin. Yleensä norjalaiset on jonkun verran sitten laskenut sen varaan, että jättäneet sitä väliin. Ja itse asiassa Antholtsista tulee aina mieleen, että miesten kisassa varsinkin Shipulin vastaan Schenk-taisteluja ollaan käyty joka vuosi. Riippumatta kelistä tai tilanteesta, niin siellä on 2 kovaa urheilijaa, jotka on nostanut aina tasansa sinne.